Jan-Mikael Järvinen, Ilves kaatui maaleen 8-1. Se oli tänään jämäkkä peli muutenkin kuin tulosta pelkästään katsomalla. No joo, tänään mentiin maalille ja mentiin sinne tekemään maaleja ja oltiin niin sanotusti siellä, missä niin pitäisi ollakin. Että saatiin hyvin kiekkoa maalille ja äijää maalille ja sitä kautta hallittiin irtokiekkoja. Että tietysti oli siellä paljon parannettavaa ja varsinkin startissa oltiin vähän pikkusen niin kuin varovaisia. Että siihen kun saadaan vielä parannusta ja pidetään toi tietynlainen drive sinne maalille, niin varmasti jatkossakin tuo hyviä asioita. Sulla jäi se ihan alkuväliin, mutta oliko kenties paras peli tällä kaudella? No ei kyllä ollut, että sitä mä ihmettelinkin, että alussa oli kyllä ihan unessa, että sitten pikkuhiljaa sai kerättyä sieltä vähän sitä hommaa kasaan, että pikkasen meinasi piimää olla jaloissa, mutta ihan hyvä, että onnistumiset toi taas uutta virtaa sinne, että tietysti tuloksen puolesta se oli parasta tällä kaudella, että otetaan kaikki vastaan ja tehdään asioita, että huomenna olisi vähän tuoreempi mies ja toivotaan, että onnistumiset tulisi, että eihän nekään nyt ihan 3 maalia pysty meikäläinenkään joka peli laittaa, että se on vähän harvinaisempaa herkkua muutenkin toi maalin teko, että koitetaan toi iloisuus ottaa mukaan ja tuoreus ja olla vaan niin kuin huomennakin tosi aktiivinen. Niin, se oli eka knallillinen sulle liigassa, niin se varmaan maistuu tosi hyvältä. No joo, on sen verran harva juttu, että ei oikein tiennyt, miten niitä kuuluu tuulettaa, että pääasia, että sai sieltä muutaman maalin aikaiseksi, niin tästä on hyvä mennä eteenpäin. Miten uskot, kun ollaan vähän hakattu päätä seinään sen maalinteon kanssa ja nyt tuli sitten kerralla 8, niin millainen vaikutus tällä on joukkueeseen jatkon kannalta? No totta kai hyvä vaikutus, että meillä on ollut kuitenkin hyviä paikkoja ja tietyllä tapaa se tuo yksilölle sitä, että pientä puristusta ja että miksei se nyt voi mennä ja semmoista, mutta ei tässä ole niinku kukaan lopettanut sitä, että nyt se palkinto tuli sieltä ja nähdään, että kun me tehdään niitä asioita, niin varmasti tulee jatkossakin onnistumisia. Että kyllä me ollaan hyvin päästy paikoille aiemminkin, mutta vastustajan maalivahdit tai on ollut hyviä tai sitten ollaan vähän vielä puristettu siinä viimeisessä hetkessä. Että kyllä me oikealla tiellä ollaan tuloksen kannalta, että siitä alkaa myös jatkossakin tulla. Loppuun sitten vielä, niin pelit jatkuu heti huomenna Vaasassa. Lauantai-ilta ja Kuparisaari ei ole helppo paikka, niin se olisi varmasti iso virhe, kun tästä lähtisi hyvän olon tunne puserossa sinne pelaamaan. Joo, ei parane ihan liikaa lähteä sinne, että ottaa se hyvän drivein, mikä saatiin tuossa ja tietty se maalille menemisen hanakkuus ja se kiekon sinne toimittaminen, että sitä siellä Vaassakin tarvitaan, että vähän pienempi loota ja vieraissa ollaan, niin siellä pitää aika tyly olla, että saadaan sieltäkin voitto raavittua, että se me otetaan tästä pelistä mukaan ja huomenna tehdään jumpat ja muut, että oltaisiin sitten taas heti alusta hereillä.